No terve! Nyt lähdetään tsekkaamaan ne meidän vesimeloniviljelykset. Miltä siellä näyttää. Sitähän onkin jo useammat kysely, että mikä siellä on tilanne. Mutta tähän väliin kuitenkin valtavan suuret kiitokset taas kaikille hunajaa tilanneille. Verkkokauppahan kävi kuumana ja tämäkin hunajaerä myytiin sitten loppuun. Siinä nyt ei ollut tietenkään kaikki hunajat, eli lisää on tulossa varmaan tässä nyt tämän viikon ja ensi viikon aikana. Käydään korjailemaan sitten pääsatoa pois ja laitetaan mehiläisille talviruokinnat käyntiin. Mutta nyt ollaan täällä pellolla. Katsotaan miltä näyttää. Siinähän se on. Siinä se turrekko on. Siinä on meidän vesimelonit. Äkkiseltään näyttää, että mikä se tämä tämmönen on, mutta tästä ei ole pystynyt rivivälejä ajamaan eikä näitä kasvustoja niittämään, koska nämä kasvaa nimittäin kohtalaisen pitkälle tänne nämä kasvustot. Mutta lähdetäänpä kurkkaamaan mitä täältä löytyy. Siinä tullaan ensimmäinen möllykkä vastaan. Tääkin on jo ihan tämmönen hyvän kokoinen. Ja ne tämmösiä on kaupassakin nyt myynnissä, tommoset jotkut espanjalaiset melonit. Ja sit kun katsellaan tänne tarkemmin, niin täällä on tulossa lisää. Näitä on. Sieltä löytyy. Siellä. Tää on muuten jännä, vaikka nämä on niinku samaa lajiketta, mutta tämmöisiä aika jänniä värieroja. Tää on tommonen vaalea raidallinen. Sitten on tässä ihan tumma. Eli vaikka ihan samasta taimestakin kasvaa. Siellä. Tämmöstä meininkiä. On siinä näkyy, mikä onko sitä kuollut, mutta kyllä siinä taimi lähtöö. Täällä on möllykkää. Nämä aika hämyisesti on monet piilossa, niin kuin tuollakin. Nyt alkaa tulla jo. Siinä on ihan hyvän kokoinen. Siinä on vielä isompi. Tää alkaa olla kohta jo jalkapallon kokoinen. Ja sen päällä on tuossa on seuraava. Sitten on tommosta pienempää. Siellä on tommosia pienempiä useita. Tähänhän siis mie kylvin rivivälinurmen. Mutta silloin tuli sitten kesäkuun lopussa se hirmuinen rankkasade. Tää velloutui, ne huuhtoutuneet siemenet ihan sinne. Ja mie kylvin uudestaan. Sitten alkoi hirmuinen tää kuivuus, niin ne ei ole lähtenyt. Että tää on nyt tämmönen, mutta se on mitä se on. Melonia on siellä. Sitten näitä on tosiaan täällä piilossa kun katsoo. Niin lisää. Siellä täällä tuolla. Kävellään tonne toiseen päähän kanssa. Se on nimittäin ihan mielenkiintoinen katto kans se homma. Siis tämähän nyt yllätti tänä kesänä aivan täysin. Tilannehan oli siis semmonen, että silloin kun me istutettiin kesäkuun viimeinen päivä, oli vielä tosi viileä. Jouduttiin harsottamaan ensimmäisien päivien aikana, koska yöt oli niin kylmiä. Heinäkuun alussa vielä. Ja sitä sittenhän ne näytti, että ne oli niin kärsineen näköisiä, että tääkin taisi mennä tänä vuonna ihan vihkoon tää homma niin kuin viimekin vuonna. Mutta sit kun se rupesi lämpenemään tuo keli, niin nää kun pöyhtyi kasvamaan, niin herranen aika, että nää on kasvanut. Ja nää on niin kuin todella pitkälle työntäytyy nää varret tänne. Niitä on jopa vähän käännelty. Osa on nimittäin melkein täällä herukkapenkillä astikin. Ja rajusti ovat kasvaneet. Kukkaakin täällä on vielä näissä. Ja näihin ei ole nyt siis mitään semmoista niinku myö ei tehty. Me tiedän, että on ohjeita, että pitäisi leikata. Että tuon melonin jälkeen ottaa sitten pari lehteä ja katkaista sitä varren kasvua, että se kävisi enemmän siihen meloniin menemään. Mutta sitten näitä on aika paljon. Ja tietysti se on kohtalaisen työllistävä. Tänä vuonna se varmaan olisi
onnistunut ja onnistus. Mutta sitten me mietin, että jos tämä niinku oikeasti näinkin hyvin tämä meloninviljely onnistuu, niin tätähän saattaa tulla tulevaisuudessa laitettua vaikka vähän enemmänkin kasvamaan. Niin eihän niitä sitten oikeasti, jos ne kasvaa tuolla pellolla ja jonkunlainen aluskasvustokin täytyy siinä olla. Ne kun siellä kieputtelee, niin ei ne ehkä ole selvitetty. Ja en tiedä tarviiko. Jos nämä oikeasti kasvaa, tässä taitaa olla tää yksi minun silmäterä. Jos nämä alkaa olla niinku tämmöstä möllykkää, niin tarviiko leikata? Tuolla oli yhdessä kohdassa myö nyt ihan testinä. Siinä oli 3 melonia. Tuli yhdestä. Ne oli jo aika hyvän kokoisia. Me vielä leikeltiin nyt se, että siinä ei ole mitään ylimääräistä kasvua. Niin katsotaan, että boostaako se niiden kasvua enemmän suhteessa näihin muihin. Niin sitten voidaan tulevaisuudessa miettiä, että käydäänkö näitä leikkaamaan enemmänkin. Että tää nyt on tämmöistä kokeilua vielä tänä vuonna, mutta ihan hauska juttu. Ja täällähän näitä on. Niin, se mielenkiintoinen juttu. Tästä jotakuinkin... Kaho. Nyt se naat mennöö sakaisin. Tuos on. Tässäkin on aika massiivinen. Niin. Sitä olin sanomassa. Että jotakuinkin tästä nyt alkoi sitten ne ihan pienet taimet, mitä meillä oli. Eli kun näitä laitettiin jo ensimmäisiä maaliskuun lopulla kasvatukseen, siemenestä siis, ja niitä kasvatettiin siis sisällä tuvalla, koska kasvihuoneessakin oli vielä niin kylmä, niin ne oli aika isoja ne taimet. Ne laitettiin sitten tuonne päähän, istutettiin, ja sitten me laitettiin silloin, sanohan nyt, se oli ehkä jopa toukokuun alkuun. Ne siemenet laitettiin suoraan tuolla kasvihuoneessa kennoihin kasvamaan. Ja ne oli aika pieniä. Siitä istutusvideolta voitte katsoa, siinä muistaakseni näkyy. Ne istutettiin nyt sitten tänne loppuun. Ja nehän rupesi kasvamaan sitten täällä. Ne isot taimet nuutu paljon enemmän ja kärsi siitä istutuksesta, mutta ne pienet rupesi niinku suoraan kasvamaan täällä. Ja nämä tekee niinku ihan yhtä isoa melonia. Ne otti kasvussa kiinni nuo. Täällä on ihan hyvää möllykkää. Ja se nyt oli ihan oikeastaan hyvä juttu, että testattiin ja kokeiltiin. Koska jos menee näin, niin eihän niitä ole järkeä ruveta tuvilla kasvattamaan, vaan laittaa sitten vasta huhti-toukokuussa tuonne kasvihuoneeseen ja sitten sieltä suoraan peltoon. Tuvillakaan ihan mahdotonta määrää, nimittäin mahun niitä taimia kasvattamaan. Kasvihuonetta kai kehtaa ihan hirveästi käydä lämmittämään kuitenkaan jo joskus maalis-huhtikuussa. Ei ole niin eristetty tuo kasvihuone. Mutta niin, nämä on niitä pikkutaimia. Täällä on ihan hyvää mollukkaa. Näitä on. Niitä on tuollakin piilossa. Täällä kanssa. Ja täällä, niin kuin näette, niin on. Mut semmonen tosiaan avomaa vesimelonin tilanne. Ja kasvihuoneessahan meillä on ollut tosiaan kans kasvamassa niitä. Ne loput taimet laitettiin kasvihuoneeseen, mitkä ei mahtunut tänne avomaalle sitten tähän penkkiin. Tähän istutettiin muistaakseni noin 170 tainta. Tää on 130 metriä pitkä penkki. Ja kasvihuoneeseen jäi tosiaan loput. Ja nehän siellä tietenkin, ne ei kärsinyt ne taimet, eli ne ei niinku nuupahellu tuosta istutuksesta silloin kun niitä tuvalta sinne siirrettiin ja näin. Mutta nämä on siis ottanut täällä avomaalla, kun ne helteet alkoi, niin ne kasvihuonetaimet kiinni ja mennyt jopa nyt niin kuin melonin kasvussa edelle. Eli täällä on isompia melonia.
No, on paljon isompia. Sielläkin on jo semmosia ihan kohtalaisen hyviä, parin nyrkin kokoisia, vähän jopa isompia, mutta siis avomaalla todellakin paljon paremmin onnistuu. Kato, täällä asti menee. Nämä kasvaa aika rajusti. Ja nyt kun nämä melonin muodostus on tässä alkanut, niin me on työntänyt aika rajusti vettä näihin. Melkein joka toinen päivä kastellut ihan voimakkaasti. Tässä siis menee tihkukasteluletku tässä muovi alla ja sitä kautta sitten järvivettä sinne pumpattuu. Eihän se varmasti olisi tänä kesänä onnistunut ilman kastelua tämäkään homma kyllä. Mutta lämpötilat on varmasti ollut nyt heinäkuussa ainakin melonille suotuisat. Meillä Kesälahdella nimittäin täällä ei ole vettä satanut. Kyllä ei nimittäin ole heinäkuussa paljon vettä tullut. Jopa tuossa tainnut Kitteellekin muutaman kuuro ropsauttaa ja näin, mutta meidät on kiertänyt kaukaa. Näkee niin kuin tästä maasta jo. Kattokaa, niin tää ihan halkeilee. Tää on todella kuivaa. Mutta penkkiin nyt on saatu vettä, niin nämä on sitten kasvanut ihan kivasti. Joo, me nyt en oikein tiedä, että milloin nämä olisi silleen poimintakypsiä, nämä melonit. Minä ajattelin, että nyt kastellaan näitä ja seurataan tilannetta, että ainakin, että miten pitkään ne nyt vielä kasvaa. Että jos nyt näyttää kokkoa kasvamaan, niin ei kai näitä nyt vielä kehtaa käydä ottamaan pois. No ainakin silleen niinku kopaajaa, mutta en tiedä, kun joskus oli, että meloni äänestät, koputtelet, kuuluu semmonen onttokomina, niin ne ois niinku kypsiä, mutta kun tuntuu, että noista kaikista pienimmistäkin kuuluu semmonen samanlainen melkein onttokomina, niin kuin tämä. Mutta nämä nyt näyttää olevan kuitenkin jo suurimmat aika hyvän kokoisia. Niin me luulen, että me ehkä otetaan tällä viikolla kuitenkin jo sitten täältä mahdollisesti loppuviikosta niin joku testi ja katsotaan miltä se sitten näyttää. Täytyy siitä tehdä teille video, niin näette miltä se sisältä näyttää. Mutta jos näitä oikeasti on sisältäkin ihan syötäviä ja hyviä ja näitä näyttää näinkin mukavasti tässä tulevan, niin kyllä näitä varmaan ihan myyntiin astikin riittää, että tuskin me montaa sattaa vesimelonia jaksetaan itse syödä. Tuolla on muuten iso. Tuossa on muuten iso, varmaan kaikkein suurin. Tää on ihan oikeesti jo aika painavaa köllykkä. En kehtaa sitä nyt murjoa, ettei varret tuosta väänny ja loppuu ravinteen suanti. Sitten tuokin oli tommonen tumma. Sitten täällä on näitä. Vaikka nämä on samaa lajiketta. Ja lajikehan tosiaan oli se Sugar Baby. Eli sitä on nämä. Meillä on 2 lajiketta. Toinen on se Crimson Sweet. Sitä on kasvihuoneessa, mutta se on kasvanut tosi voimakkaasti ne taimet, mutta ei siellä ole kuin ihan pienet melonit. Eli siitä nyt olikin jo alunperinkin tieto, että se ei tule kasvamaan ihan niin. Tai siis sen kasvukausi on pidempi, mutta se meloni olisi ne pitäisi kasvaa isommiksi, mutta kysymysmerkki, että riittääkö Suomessa tämä kasvukausi, niin ei varmaan riitä. Ja sitten mitä minä mietin myös tässä, minä en ole siitä hakenut tietoa, mutta nyt tuntuu, että nämä melonit lähti kunnolla kasvamaan, niin kuin itse tuo hedelmä, kun meillä on yöt alkanut pimenemään. Eli se taimi kasvoi silloin ihan hyvin, kun oli vielä valoisia öitä, mutta vaatiiko se tuo vesimeloni sen pimeän yön sitten kuitenkin, että se paremmin se itse meloni siellä kasvaa? En tiedä. Niin, viime vuonna saatiin siis kasvihuoneesta pienet vesimelonit. Ne oli ihan hyviä, mutta minusta ne ei ollut oikein niin kuin kunnolla vielä valmiita. Niin tää on nyt mielenkiintoinen, kun saadaan tästä ja sitten kasvihuoneesta tehdä makuvertailu, että onko vähän sama niin kuin marjoissa, että avomaalla kasvaa makkeammaksi. Niin
päästään nyt sitäkin sitten testaamaan ja vertaamaan, koska kyllä sieltä kasvihuoneestakin jotakin tullaan. Otetaan ihan lyhyt katsaus vaan tähän mansikkamaalle. Taimet on kasvaneet hyvin. Täällä pitää vielä vähän kitkeä nyt. Rönsyjä pitää leikata pois. Minun mielestä nämä on niinku yllättänyt kans tässä aivan täysin, että ne meidän mansikan taimethan oli niin pieniä kirppuja. Kattokaa se istutusvideo, jos kukaan ei ole kattonut, niin minä en odottanut, että nämä kasvaa näin hyvin. Ja sitten toinen juttu, näähän tuotti marjaakin aika mukavasti, tai työntivät kukkaa aika paljon, että se yllätti todella kovasti. Ensimmäiset marjat oli ihan hyvän kokoisia, mutta niitä tuli vähän silleen tiputtelemalla, että ihan hirveästi ei niin kuin myyntimarjaa niistä oikein saanut kerättyä, koska ei kerralla saanut sellaista määrää, että olisi niin kuin myyntiin saanut, vaan ne tuli silleen tiputtelemalla. No sit siinä näytti, että täältähän tulee vielä paljon, mutta ne viimeiset marjat ei oikein lähtenyt, ne ei jaksanut kasvaa, eli ne jäi tosi pieneksi. Ja minä luulen, että se varmaan, toki kesäkin oli kuuma ja kuiva, mutta kyllä nämä on vettä saanut, mutta se ehkä johtui siitä, että ne taimet oli tosiaan niin pieniä, niin se juuristo ei ole kerennyt niin paljon vahvistua, että se olisi jaksanut sitten ottaa vettä ja ravinteita tarpeeksi, että ne loputkin marjat olisi kasvanut isommiksi. Mutta tämähän näyttää nyt ihan luppaavalta ja hyvältä ensi kesää ajatellen. Eli nyt kun on taimet näinkin vahvoja, niin toivotaan, että ne tekee hyvin kukka-aiheita nyt syksyllä. Ja ensi kesänä saataisiin sitten ihan oikeasti kunnolla sattoa tästä. Jep. Tehdään kasvihuonekatsaus ihan erikseen ja käydään sitten katsomaan ne kasvihuonemelonit siinä samalla ja mitä muuta siellä on tällä hetkellä, mikä sen tilanne on. Sen verran voin sanoa, että nyt etenkin lähellä asuvat saa tulla kauempaakin, mutta mustaherukan itsepoimintaa on meillä käynnissä ja pentruuni on lajike. Sitä on tässä. Tämä penkki on semmoinen vähän kärsinyt ehkä jotenkin kuivuudesta tai jostain muustakin. Tässä on jäänyt marjat osaltaan vähän pienemmäksi, niin tätä nyt ei ole itsepoimijoille annettu, vaan ne on ollut tuolla, niin kuin meillä on tuolla alapellolla, niin siellä on tosi iso marjaa ja hyvää marjaa, niin porukka on ollut siellä keräämässä. Täälläkin on kuitenkin ihan hyvää tää marja, aika iso, tuolla on niin kuin vieläkin jopa isompaa. Mutta saa tulla keräämään, ottakee yhteyttä, sähköpostia voitte laittaa ja Facebookista Hyvänmäen marjatila ja lomamökit löytyypi, voitte ottaa yhteyttä. Sen verran vielä sanon, että kaikki on hämmästellyt miten makkee ja hyvää tää mustaherukka. Tänäkin aamuna kävi tuossa poimiota ja sanoi, no eihän tää ole niinku yhtään semmoista, mitä on ne vanhat mustaherukkalajikkeet. Että sitä kun me on sanonut ihmisille aina, että olisi mustaherukkaakin, että voitte tulla poimimaan, jos haluatte. No ei hyö, että kyllä heillä on muutamia puskia itsellä, niin saa siitä. Mutta tää on niin kuin, sit kun ne on maistanut, niin sanoo, että tää on niin kuin ihan eri marja. Eli tää on syöntimarja. Siis käy mehustukseen, pakastukseen, kaikkeen, mutta tätä niin kuin syö ihan ilolla. Tää on tosi makkea. Ei tarvi irvistellä niin kuin niiden vanhojen mummola marjapuskien kanssa. Ja itse ainakin niin mä oon kerättynyt itselle pakkaseen just ihan puhtaaksi vaan ja rasioihin ja pakastettu. Tykkään sitten lyödä puuron päälle ja smoothieihin rahkaa kaikkea. Tää on ihan ykkösmarja. Jos vähän niin kuin netistä haluatte hakea tietoa, niin mustaherukkahan on ravintotiheydeltä ja ravintoarvoilta niin aika ylivoimainen vaikka mansikkaan verrattuna ja näin, niin kannattaa ruveta kokeilemaan ja käyttämään mustaherukkaa. Itsepoimintahinta on 2 € kilo tänä kesänä, niin ei ole hinnalla pilattukaan. Mutta joo, kiitoksia videon katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte. Minä yritän aktivoitua taas tässä videon rintamalla vähän paremmin. En lupaa, mutta yritän. Palataan taas. Morjes.